läpi vaiheittain allekkaan jakaminen. Ja mä teen nyt silleen vähän, miten ei saisi tehdä. Eli kirjoitan täältä heti vihon yläosasta, niin säästyy tilaa, koska mä teen tämän tosiaan vaiheittain, niin tässä menee vähän tilaa ihan vaan sen takia, että se on helpompi hahmottaa, miten tämä tehdään. Lasketaan tämmöinen lasku kuin 64 jaettuna 4. Ja ihan ensimmäiseksi, mitä pitää muistaa, on tämä sääntö, eli jaa, voi kauhean, kun mulla on ruma käsiala. Sen jälkeen kerro. Sen jälkeen vähennä. Ja sitten pudota. Eli jaa, kerro, vähennä, pudota. Tämä on tärkeä muistaa ulkoa. Ja sitten kun lähdetään laskemaan tätä 64 jaettuna 4, niin laitetaan siinä, että tämä on yhteisörikon merkki näin, että sitten tänne tulee se jakolaskun vastaus. Kaikkien näiden muiden osien vastaukset tulee tänne alapuolelle. Ja ihan ensimmäisenä käsitellään tämä kaikkein vasemmanpuoleisin luku ja sitten tämä nelonen, eli mitä ihan ekana tehdään, niin 6 jaetaan 4. 4. Noin. Ja vastaus tulee tuohon. Vastaus on 1. Eli 4 mennään yhden kerran kutoseen. Se oli helppoa, eiks vaan? Nyt me ollaan jaettu. Seuraavaksi me kerrotaan. Eli mennään seuraavaan vaiheeseen. Ja nyt sitten 64 jaettuna 4 on yhtä suuri kuin, ja täällä on saatu jo 1 tuonne. Niin nyt me sitten kerrotaan 4 kertaa tämä, mitä me ollaan nyt äskeisestä jakolaskusta saatu tänne vastaukseen. Eli 4 kertaa 1. Ja 4 kertaa 1 on 4. Ja se vastaus laitetaan tänne 6 alle. Eli vastaus on tossa. Noin. No, tietenkin jos täällä olisi joku muu kuin 6, niin silloin se ei tarvitsisi tehdä 6 täältä vaan, mutta siis tänne tuon äskeisen jaettavan alapuolelle. Sinne tulee vastaus. No sitten jatketaan. Nyt me ollaan myös kerrottu. Ja kertolaskun vastaus on tullut tuonne alas. Seuraavaksi meille tulee vähentäminen, eikö vaan? Eli mennään seuraavaan vaiheeseen. Toi on olevinaan nuoli. Ja nyt sitten 64 jaettuna 4 on. Ja täällä on nyt toi 1. Täällä on 4. Nyt kun meidän pitää vähentää, niin me laitetaan tuonne vähennysmerkki. Vetään tää viiva. Käyttäkää viivotinta, alkaa ehkä niin kuin minä teen. Yritän olla nopea. Näin. Ja nyt meidän pitää vähentää 6:sta 4. Elikkä vähennä 6 - 4. Ja vastaus tulee sitten tänne alas. Eli 6 - 4 on 2. Eiks vaan? No sitten mennään taas alaspäin. Ja seuraavaksi meillä on täällä nyt sitten jo aika pitkällä tämä laskutoimitus. Eli meillä on 64 jaettuna 4. Täällä on 1. Tänne me ollaan laitettu 4, laitettu miinusmerkki, vähennetty se, täällä on 2. Ja nyt sitten me ollaan jaettu, kerrottu, vähennetty ja nyt mä pitää pudottaa. Eli me ammutaan pam tonne ruksi, että se 4 tippuu alas, 4 tippuu tonne 2 viereen. Eli mikä ikinä siellä vähennyslaskun vastauksena on, niin sen viereen. Ja nyt sitten, mitäs me tehdään, me ollaan pudotettu. Niin, no laitetaan tuo vielä, kirjoitetaan tänne alas.
eli pudota ruksilla. Nelonen. Alas. Noin. No seuraavaksi, kun me ollaan pudotettu, niin siinä onkin miettimistä, että mitä seuraavaksi tehdään. Me ollaan käyty tämä koko homma läpi, mutta eihän tämä voi olla vielä valmis. Tämä on valmis vasta sitten, kun täältä ylhäältä alaspäin, kun mennään, niin vastauksena tulee nolla. Eli nyt sitten seuraavaksi me lähdetään uudestaan tekemään tuota jakamista. Eli tänne laitetaan taas tämä 6,4 jaettuna 4. Ja nyt tänne 4. Vähennyslasku. Tuosta tuli 2. Tiputettiin 4 alas. Näin. Ja nyt ollaan tässä pisteessä. Eli nyt sitten meidän pitää jakaa tällä 4. Tämä koko 24 täältä. Eli miettiä, että kuinka monta kertaa 4 menee tänne 2,4. Ja 24 4:llä. Ja sitten se vastaus tulee tietenkin tänne, koska kyseessä on jakolasku. Eli 4 menee 24 6 kertaa, niin vastaus on 6. Eli 24 jaettuna 4:llä on 6. Vastaus ylös. Noin. Ja sitten seuraavaksi. Me ollaan nyt aika hyvin pitkällä, mutta vielä pitäisi saada tätä pikkasen eteenpäin. Eli mennään seuraavaan kohtaan. Nyt me ollaan taas kerran jaettu. Seuraavaksi me kerrotaan. Eli meillä on täällä 6,4 jaettuna 4:llä on yhtä suuri kuin 16. Sitten meillä on ollut täällä 4, on vähennetty. Tuolta tuli 2, tuo tippu alas tuli 4. Ja nyt sitten tosiaan niin me saatiin tuosta jakolaskusta 6. Ja seuraavaksi meidän pitää kertoa. Eli me kerrotaan 4 kertaa. Ja me ei kerrota nytten koko tätä lukua. Täällä me jaettiin koko luku. Mutta täällä me ei kerrota 4:sta niinku 16. Tai 16 4:llä, miten vaan. Vaan me tehdään silleen, että me laitetaan, kerrotaan 4 6:lla tai 6,4:llä, ihan miten vaan. Eli tuon äskeisen laskun tuloksella. Eli 4 kertaa 6. Ja vastaus menee tuonne alas. Neljä kertaa 6 on 24. Nyt ollaan aika pitkällä jo. Ja kerro vähennä. Eli seuraavaksi meidän pitää vähentää. Eli mennään täältä taas alaspäin seuraavaan vaiheeseen. Ja seuraava vaihe on siis täällä. Eli nyt me ollaan tehty 64 jaettuna 4:llä on. Ja me ollaan jaettu. Ja me ollaan kerrottu. Ja me ollaan vähennetty. Ja me ollaan otettu alas. Ja sitten me ollaan jaettu taas. Ja me ollaan kerrottu. Ja nyt me vähennetään sitten. Eli laitetaan miinusmerkki. Käytetään viivotinta. Ei tehdä niin kuin minä teen. Ja sitten seuraavaksi 24. Miinus 24. Vastaus on 0. Eikä meillä ole mitään tiputeltavaakaan enää. Eli nyt tämä lasku on valmis. Vähennyslaskun vastaukseksi tuli 0, eikä ole tiputettavaa. Eli tämä on sitten sen jakolaskun vastaus. Eli kirjoitetaan tänne vielä teille. Eli vähennyslaskun vastaus on 0. Lasku on valmis. Niin ja lisätään sinne vielä, eikä ole enää pudotettavaa.
Noin. Ja tuonne laitetaan vielä sitten vastaus. 64 jaettuna 4 on 16. Eli tämä laskuhan sitten oikeaoppisesti näyttäisi tältä. Eli 64 jaettuna 4 on 16. Tuonne tulee se 4. Vähennyslasku. Sitten tänne tulee 2. Nelona on tiputettu. Ja sitten me... No, mä menen vähän väärässä järjestyksessä, mutta siis tältä se nyt sitten näyttää. Elikkä todellisuudessa, vitsi, mun pitäisi käyttää viivotinta. Oikeasti huonoa esimerkkiä näytän. Käyttäkää viivotinta. Ehdottomasti voi olla, että tulee miinusta teillä koulussa, jos ette käytä viivotinta näissä. Mulle tulisi miinusta. Eli sitten 24 miinus 24 on 0. Eli tältä sen pitäisi sitten niin kuin oikeaoppisesti näyttää. Eli te ette laske sitä tälle, että te aina kirjoitatte uudestaan tämän ja aina pikkusen etenette ja kirjoitatte uudestaan, vaan te teette sen tietenkin sitten ihan tällä tavalla. Eli se on paljon pienemmän näköinen lasku, se vie paljon vähemmän tilaa vihosta. Mutta mä tein sen tälleen nyt vaiheittain, niin ehkä se helpottaisi pikkusen hahmottaa, että miten tämä nyt tehdään. Jaetaan, kerrotaan, vähennetään, pudotetaan, sitten taas jaetaan, kerrotaan, vähennetään. Elikkä näin. Pitäisikö tonne vielä kirjoittaa sitten, että vähennetään. On sitten ainakin selkeä. Jaa, kerro, vähennä, pudota. Jaa, kerro, vähennä. Ja näin. Siellä on vastaus. Olkaa hyvät!